kolmanneksi viimeinen joulukalenterin luukku, perkele luukku 22. Ja nyt palataan vähän tällainen back to basics. Palataan sitten vähän tämmöiseen elokuvamaailmaan. Yhteen elokuvaan ja yhteen jouluisen elokuvaan. Tää on kova requesti. Ja nyt mä sen täytän tämän requestin teille. Yes, sir, Bob. Tänään puhutaan Riiviöt-elokuvasta. Elikkä suomeksi, ei kun englanniksi, Gremlins. Joo, tämä ei siis kerro Neuvostoliiton ylimmän johdon toilailusta Kremlissä, vaan tämä kertoo Gremlins-riiviöistä. Kyllä, kyllä. Ja mulla on siis kolme eri versioa. Tässä on uusin 4K-versio. Tässä oli 2009 vuoden Blu-ray-versio ja 85 vuoden tai jotain semmoista VHS-kasetti. Noni! Gremlinsit on varmaan kaikki nähnyt, ja mäkin olen nähnyt Gremlinsin niin monta kertaa, että siis mä voisin tästä vaikka koska tahansa puhua, vaikka joku niinku yöllä potkaisis mua suoraan palleille ja sanoo, että vitun kusipää, saatanan paviaani perseen, että puhun nytten Gremlinsistä jotain. Mä sanoin, että vittu okei, mä puhun sulla Gremlinsistä, sen jälkeen mä tapan sen. Hyvin, tää on niinku joulukalenteria parhaimmillaan, eikö totta? No niin, okei. Gremlins kertoo Billy Peltzeristä, semmonen poika, joka asuu, onko se Kingston Fallissa, mikä se paikka onkaan, tämmönen pieni idyllinen amerikkalainen pikku kylä. Ja sitten Billyn isä on tämmönen keksijä äijä, ja se etsii koko ajan uusia ideoita sitten, ja kuinka ollakaan, Billyn isä sitten törmää tämmösen vingin, kiinalaisen vingin tämmöseen sekatavarakauppaan, ja siellä hän kuulee tämmöstä outoa laulua sitten. Ja häkissä löytyy tämmönen Gizmo, elikäs tämmönen Mogwai. No, tää Billyn äijä sitten ostaa pojalleen lahjaksi, joululahjaksi tämän Mogwain sitten, ja Billy nimeää sen Gizmoksi. Ja Gizmo on siinä mielessä hyvin söpö ja uskollinen lemmikki ja erittäin älykäs semmonen, mutta Mogwaissa on pari huonoa piirrettä, ja ne kannattaa todellakin ottaa huomioon, kun sen ostaa. Elikkä sitä ei saa ruokkia keskiyön jälkeen, eikä varsinkaan kastella, koska silloin tapahtuu pahoja asioita. Ja totta kai näin sitten lopulta tapahtuu, ja ne pahat asiat on se, että Mogwai lisääntyy, mutta ei hyvällä tavalla, vaan huonolla tavalla. Sillä sen selästä pomppii semmosia nahkapalloja, ja niistä kuoriutuu vähän niin kuin tämmönen xenomorfin tyylisiä ilkeitä Gremlinsä, ja sitten, no, nää sitten Gremlinsit pistää sitten ensin pillyn kämpään ihan paskaksi, ja äitinkin yrittää tappaa, ja siellä se on hirveä taistelu sitten, ja sitten lopulta nää Gremlinsit lisääntyy vielä lisää, ja pistää koko Kingston Falls, oliko se Kingston Falls vai Kingston Falls? Mä en tänään sekoittaa Kingston Fallsin, joo. Kingston Falls. Pikkukaupunki pistetään sitten hujan hajaan kyllä Gremlinsien toiveesta. Ihan siis klassikkofilmi, ehkä niin kuin kasarin, ehkä klassisimpia jouluelokuvia. Tää on ilman muuta jouluelokuva. Joulu on tässä vahvasti läsnä. Tän on tuottanut semmonen äijä kuin Steven Spielberg, josta ehkä tiedät. Ja tän on ohjannut semmonen äijä kuin Joe Dante, josta sitäkin varmaan tiedät. Edellinen Joe Dante hittifilmi oli Howling. Eli tässä semmonen, se vähän niin kuin groteskeissa jutuissa ollaan jälleen kerran tässä Gremlinsissäkin, mutta ei ihan niin groteskeissa kuin Hovlingissa, vaan tässä ollaan vähän, tää on selvästi nuorisoelokuva kyllä, mutta siis täytyy kyllä niinku se ottaa huomioon, että siis lasten elokuvaksi tää on todella raju, ja siis sitä kertoo jotain sekin, että tän uusin viimeinen ikäraja on 16 vuotta, ja myös muissa Pohjoismaissa tää on 15 vuotta saanut ikärajaksi. No okei, Sverigessä se on 11 år. No okei, jostain syystä se on 12 ollut tässä Blu-raylla, mutta sit jostain syystä se on kasvanut, liekö tää painovirhe, mutta joo. No en mä nyt kyllä 16 ikärajaa tälle millään saisi kyllä, mutta niin kuin kyllä mä voisin antaa, että 12 voisi olla aika hyvä ikäraja kyllä. Että niin kuin sen verran ronskia menoa tässä välillä on, ja nämä todella on, nämä pahat Gremlinsit on pelottavia tyyppejä kyllä, ihan varmasti. Ja tässä on toi, oliko se nyt Chris, hetkinen, kuka sitä on tehnyt? Nyt tuli muistikatkos, mun täytyy luntata tästä, sitä ei sano tästä, siis... Voi perseen suti, pitääks olla. Siis se on toi Rick Bakeri tehnyt Gremlinsin. Nyt mä, no ihan pakko tää. Ihan pakko varmistaa tää. Kuka teki special effects
Kremlinissä. Oli se Rick Baker. Ei joo. Chris Wallace. Joo. Okei, mä sekoitin Chris Wallace. Nyt mulle tuli nolo aivokatkos tässä, mutta Chris Wallace, mies, joka teki seuraavana vuonna sitten David Cronenberg, vai 86 vuonna teki David Cronenbergin kärpäseen sitten nämä kärpäsefektit sitten. Ai, oliko se Rick Baker? Nyt mulla menee, nyt alkaa joulukalenterit ja nouseen päähän jo. Mutta ymmärrätte pointin kyllä. Erittäin hienot erikoistehosteet, hyvin tehtyjä kremlissejä ja niin kuin niitä pistää halkipoikki ja pinoja. Tämä Gizmo on niin kuin nokkelasti tehty ja söpöliini kyllä ja tosiaan niin kuin, se on tämmöinen niin kuin nukkehahmo, mitä on helppo niin kuin tällainen ruutata kyllä, että olla sen puolella. Tämä on tullut siihen aikaan, kun tämmöinen Muppet Show oli suosittu ja tämä ei mikään yllätys ollut, tämä oli hirveä hitti aikanaan kyllä Kremlinsi. Niin tosiaan mulla on, no sanotaan nyt ensin, että mulla on tässä tämä alkuperäinen suomalainen VHS-kasetti ja tämä on tunnetus Warner Bros. Tapaan, tämä ei näynyt varmaan siinä, mutta siellä Made in Germany, Akvan paskakasetti. Mutta muistaakseni tämä toimii ihan hyvin tämä kasetti, mulla on ollut varmaan pari kertaa semmoinen Kremlinsi, mikä ei ole toiminut niinku yhtään, että pidä varaa, jos meinaat hyllyyn ostaa Kremlinsiä, aiot vielä sitä kattoa, meinaan, nämä on usein ihan paskassa kunnossa. Mutta semmoinen löytyy. Sitten mulla on tää 2009 vuodet Suomi-kansilla varustettu riivi. Tästähän on se Nordic-kansilla varustettu kansi, versio kans. Ja sitten tässä on Nordic-kansilla varustettu, tuliko tää nyt 2019 sitten tämä Gremlins Blu-ray. Ja 4K-julkaisu, eli siis uudesta 4K-masterista. Ja mun mielestä tää saa ihan turhaa flagia, kun tätä on haukuttu monessa paikassa, että tosi paska julkaisu. Siis ei tää parhaimpia ole, mutta niin kun, siis todellakin tää on paras versio, mitä sä voit Kremlinsistä nähdä. Tää piekseen mennen tullon tän 2009 vuoden Blu-ray. Ja se muuten on sama DVD, Blu-ray on täällä 4K-kansien sisässä. Ihan täsmälleen sama Blu-ray, että ne ei sitä uutta masteria käyttänyt tämän Blu-rayssa. No, mutta sillä ei mulle ainakaan mitään väliä. Mutta niin kuin, siis mulla oli muistiinpanokin tästä kuvanlaadusta ja siinä oli mulla ainoastaan vain yksi muistiinpano ja siinä luki pimeä. Tässä on monta pimeätä kohtausta ja se olisi voinut ehkä paremminkin tehdä sen asian kyllä. Mä ehkä sen takia se on saanut kyllä vähän paskaa niskaansa. Se on paikoin kyllä pimeä. Mutta esimerkiksi tämä just alkukohtaus siellä Mingin siellä romukaupassa, niin kun se tulee sieltä kadulle, niin se punainen väri siellä, niin siis se on uskomattoman upea kirkas kuva kyllä. Niin kuin todella upea kirkas kuva. Ja sitten kaikki nämä justiin, aina kun on jollain on karvaa päässä, ja siis Mogwaillahan on paljon karvaa, ja sitten näillä limaisilla vihreillä kremlinseillä, niin on paljon yksityiskohtia. Se on aina hyvä katsoa sitä kuvan tarkkuus, on katsella sen niin kuin päälaelle, että erottuuko karvaa siellä niin kuin pieniä haituvia siellä. Niin kyllä erottuu. Kyllä tämä on tarkka kuva ja paikotellen hyvä kuva, mutta niin kuin ne varmaan ne mustat, tummat kohtaukset on sitten ehkä vähän syönyt tämän mainetta. Tämä varmaan kolmannen kerran sanoin jo. Tässä ei vissiin ollut Dolby Visionia ollenkaan, että niinku tää varmaan olisi ehkä kaivannut Dolby Visionia, koska Dolby Visionissa versus tää HDR10, millä tää varmaan oli enkoodattu, mä en nyt osaa tarkkaan sanoa, niin siinähän Dolby Visionissa on mahdollista niinku kohtaus kohtaukselta vaihtaa tätä valotustasoa. Että me ei, ehkä Warner Bros. Sitten tuo niinku niitä 40-vuotisjuhlajulkaisu on sitten, ja siinä on HDR, tai Dolby Vision käsittely sitten, mutta niin kuin, eiköhän tämä ole ihan hyvä versio. Ja ekstraat luonnollisesti on, tässä tietysti 4K-levyllä ei ole mitään muuta kuin itse leffa 4K:na, ja ekstraat on siis sitten Blu-ray-levyllä, ja ne on täsmälleen samat kuin tässä 20-vuotisversiossa, vai oliko tämä 30-vuotisversiossa, no, mutta joo. Eli tässä on 10 minuuttia ennen näkemätöntä kuvamateriaalia. Näin tehtiin lyhyt dokumentti. Ohjaaja Joe Dante, Phoebe Case, Jack Callaghan, Dick Miller, kommenttiraidalla Howie Mandel. Ja toisella kommenttiraidalla ohjaaja Joe Dante, tuottaja Michael Finnell ja erikoistehdosten luoja Chris Wallace. Miten mä ikinä sekoitin tämän Rick Bakeriin, mutta näitä tapahtuu kun puhuu ykkösellä purkkiin joulukalenterijaksoja. Suokaa se minulle anteeksi. Kremlins on, siis niin kuin jos sulla vaan on 4K ja HDR-telkkari, niin hommaa Kremlins 4K:na, jos ei se vielä ollut. Mutta niin siis, en mä, no joo, siis
joo, miksei tää olisi hyvä päivitys, niin kuin, siis, että niin kuin tähän. Mutta tota, kyllä, kyllä varmaan tällä Blu-raylakin pärjäät ihan hyvin. Ja hei, puhutaan nyt vielä sitten Gremlins 2, The New Bitch. Siinä on tää jatko-osa, mikä mun mielestä on vielä parempi kuin ykkönen. Tää jakaa mielipiteet, mutta mun mielestä Gremlins 2 on ehdottomasti, niin kuin, siis tää on niin vittu over the top. Tää on ehkä over the topein elokuva, mitä on ikinä tehty. Niin kuin, siis tässä ei ole mitään järkeä. Eli Gremlins vallottaa tän New Yorkissa olevan Trump Towerin, tai anteeksi Clamp Towerin, mutta Trumphan se selvästi on tää äijä, mitä sitä, kuka sitä, John Glover, joka esittää sitä, hauska näyttelijä. Tässä on ihan sika absurdeja kohtauksia, helvetisti pistetty rahaa erikoistehosta, ja Joe Dante ei ollut kiinnostunut tämän tekemiseen. Warner Bros. Ilman muuta halusi Gremlinsille jatkoa. Ja siinä kesti sitten niin kuin kokonaista 6 vuotta, kun pääsivät tuotantoon sitten. Ja niin kuin ne, sillä, koska kukaan ei keksinyt, mitenkä Gremlins voi jatkoa, niin haluttu, meidän on pakko saada Joe Dante, mutta kun Joe Dante ei huvita tehdä, no, Warner Bros. Sanoi, että niin kuin, okei, sä saat tehdä ihan mitä vaan, ja sitten Joe Dante on, ihanko, mitä vaan. Ja sitten lähti täysin lapasesta. Eli vähän sama keissi, mitä tapahtui, kun Tim Burton ei kiinnostanut tehdä Batman Returns, niin sitten se sai vapaat kädet tehdä, ja loppu on sitten siinäkin osalta historiaa. No, Gremlins 1 ja 2 on oikein hyviä filmejä, ja suosittelen näitä kyllä niin kuin kumpaakin joulun pyhiksi, jos tota noin, niin ei muuta parempaakaan katsottavaa ole. Tai siis vaikka olisi, niin nämä silti olisi hyvää katsottavaa kyllä. Antaisin Gremlinsille ensimmäisenä kyllä 4 tähteä, ja kyllä mun on pakko antaa täydet 6 tähteä Gremlins 2, sen verran hullu filmi on. Joskus mä vielä puhun tarkemmin, että otetaan vaikka ensi vuonna sitten joku tämmönen Gremlins live. Puhutaan vaikka vähän tarkemmin vielä Gremlins sitä. Pelataan vähän Gremlins-pelejä. Mulla oli muuten hyvä peli, 6 Nepalle oli kyllä, niin kuin Gremlins se tekstiseikkailu, kyllä. Mutta joo, ei mennä nyt asioiden edeltä, vaan pistetään nyt sitten lopputekstit. Eli tässä mun täällä näkyy kanavan nää supersäkkitilaajat. Katsokaa nimilistaa, hieno nimilista, kannattaa liittyä kanavan tukijäseneksi, pääsee tähän listalle ja näkee uutta matskua, tai vain jäsenet tarkoitettua matskua siinä. Ja sitten seuraavana ja päivänä meillä on sitten vielä 23. luukku ja 24. luukku, ja sitten onkin joulu. Eli pysyhän kanavalla, tilaa kanava, tykkää tästä, pistä peukkua ja kommentoi, mitä mieltä oot Gremlinsistä ja mitä mieltä oot joulukalenterista ja ylipäänsä tämmöisestä jouluhömpötyksestä. Pistä mulle kommenttia ja tykkäyksiä, koska niillä hyvä, niitä hyväksi käyttäen kanavani voi kasvaa ja arvostan sitä yli kaiken. Mutta nyt hyvää päivän jatkoa sulle ja tuota, no, niin älä syö liikaa suklaa. Moro!